Hyvät katsojat, lämpimästi tervetuloa Pulssin pariin. Ja niin kuin aina ennenkin, niin me tälläkin kerralla vähän tunnustelemme tätä oman suomalaisen elämämme sydän ääniä. Kuulostelemme sitä, keitä me olemme, miltä meistä tuntuu ja mitä me mistäkin asioista ajattelemme. Suomi ja suomalaiset on sellainen mielenkiintoinen asia, keitä kaikkia suomalaiset ovat. Ja tällä kerralla ajatuksenani on jakaa vähän tietoa ja keskustella teemasta, joka on elänyt tässä meidän suomalaisessa kulttuurissa jo jonkun aikaa, 90-luvulta ja vähän aikaisemminkin, ollut aina aika ajoin julkisuudessa. Siitä on aina silloin tällöin keskusteltu ja siitä on kerrottu. Ja kuitenkin tuntuu, että voisi olla paikallaan aina silloin tällöin vähän palata ja päivittää tilannetta, missä mennään. Eli tänään me puhumme yhdestä suomalaisesta heimosta. Me ei nyt puhuta savolaisista, mä ymmärrän, että he haluaisivat varmasti tietysti, että heistä aina puhutaan, mutta nyt me emme puhu savolaisista, me puhumme inkeriläisistä. Ja meillä on täällä vieras, joka tämän alan ja tämän heimon tuntee melko lailla hyvin. Meillä on vieraana täällä Isto Pihkala. Tervetuloa, Isto. Kiitoksia. Ihan ensimmäinen kysymys on se, että mistä sä inkeriläiset tunnet? No, kun äiti se tuntee. Äitini on inkeriläisiä ja tuossa sanoit, että ei puhuta savolaisista, mutta kyllä inkeriläisten kohdalla täytyy pikkusen niistäkin puhua, sillä merkittävä, se on, inkeriläisyys on tämmöinen seos. Se on, siellä on pohjalla tämmöiset isoorit, eli inkerikot, joka on yksi Itämeren suomalaisia heimoja, siis liittyy karjalaiseen tämmöiseen heimokokonaisuuteen ja sitten siellä on vatjalaisia, edelleen Itämeren väkeä. Inkeriläisyys on saanut pikkusen veren ruisketta myöskin virolaisuudesta, mutta sitten Ruotsin valloituksen jälkeen sinne... Silloin eletään aikaa jotakin... 1600-luvulla. 1600-luvulla, joo, okay. 1600-luvulla, niin tänne Isoori-alueelle. Kun Ruotsi vallotti ne, sai Stolbovan rauhassa omalle alueelle, niin sinähän muuttaa sitten, niin kun Ruotsin valtakunnan sisällä väkeä muutettiin, niin aika paljon väkeä Karjalasta, Karjalan kannakselta, Äyräpään alueelta, näitä kutsutaan äyrämöisiksi, näitä muuttajia. Mm-hmm. Ja sitten Savosta. Jaha. Että tuli se Savo sinne. Kutsutaan savakoiksi. Mun äitini puolelta löytyy näitä savakkojuuria sitten myöskin. Eli inkeriläiset, heitä voidaan kuitenkin käsitellä yhtenä heimona. Kun puhut tässä, että he on tulosta monien ryhmien niin kuin yhteen tulemisesta, mutta he ovat kuitenkin yksi ryhmä. Kyllä selkeästi. Ja siis näinhän kaikki siis saa vaikutteita historiansa varrella. Siis seuraava tämmöinen merkittävä vaihehan oli, kun Suomi liitettiin suuriruhtinaskuntana Venäjään. Mm. Ja Suomen ja Venäjän välinen kauppa ja elämä alkoi sykkiä, niin silloinhan 1800-luvulla tuli taas tämmöinen suomalaismuuttoaalto sinne, joka niin kuin rikastutti tätä inkeriläisyyttä. Mistä tämä nimi inkeriläiset, mistä tämä tulee? No siinä on kaksi tämmöistä selityslegendaa. Toinen on se, että tämä olisi tämmöinen huomenlahja ollut ruotsalaiselle ruhtinatar Ingeriedille. Siis. Ja sitten toinen, joka on minusta luontevampi, on se, että siellä on Inkerejoki ja Inkere, eli Ankerias. Missä päin tämmöinen joki on? No Inkerejoki lähtee sieltä niin kuin Skuoritsan tienoilta Keski-Inkeristä ja virtaa siitä niin kuin itään ja liittyy sitten tuossa Nevan puolessa välissä Nevaan. Se on tämä perinteisen Inkerinmaan läpikulkeva pikkujoki, hyvin raikas vetinen, se on semmoista kalkkikiviruhjien alta lähteinen vesi siinä. Ja tämä Inkerejoki on siis nyky-suomeksi sanottua Ankeriasjoki. Aivan. Inkere on Ankerias, siis tässä murteessa, vanhassa Isoori
kielessä. Jos vielä vähän tarkennetaan sitä, että millä alueella nämä inkeriläiset ovat asuneet, niin jos nyt kartasta katsotaan, niin mihin tämä alue suurin piirtein sijoittuu? No jos siis Inkerin länsiraja ensin piirtää, niin se on suurin piirtein siis tuossa Narvajoessa. Koska se sitten tavallaan, siinä on myöskin Laukaanjoki, eli Luuga, joka tulee siihen lähelle Narvaa, niin tämä Luuga-jokihan kiertyy sinne Luukaan, ja se tavallaan on eräänlainen etelä- tai lounaisraja myöskin tähän inkeriläisasutukseen. Ja sitten se tulee sieltä sinne suurin piirtein, ei nyt ihan puoleen väliin, mutta suurin piirtein puolien väliin, Laatokan etelärantaan, niin on tämä inkeriläisalue. Ja sitten pohjoisrajana on tämä, voi sanoa, että tämä, niin sanotaan, autonomisen Suomen raja. Ja sitten jos mennään Pietarista, lähdetään Moskovaan päin, niin siellä sitten vielä... Siellä on, se menee sinne Tosnoon asti ehkä se asutus. Ja, just, joo. Ja sehän ei ollut hirmuisen tarkka se raja sen jälkeen, kun venäläiset vallotti sen ruotsalaisilta takaisin 1700-luvulla sen alueen. Eli siinä on paljon tämmöistä sisäistä muuttoasettelua tapahtunut, mutta siis vahva inkeriläisalue, ne pitivät pääkaupunkinaan Hatsinaa. Se on siinä Hatsinan ympäristössä tämä vahvin inkeriläisasutus ja sitten täällä rannikolla Viroon päin. Ja inkeriläiset ovat puhuneet suomea. Kyllä, suomen kieltä, joo. Se on joo. Ja se ei ole siis tämmöisenä kielenä, niin onko se jotenkin Karjalaan viivahtavaa vai onko se, ymmärtääkö sitä kuka tahansa suomalainen? Kyllä sen ymmärtää jokainen suomalainen sen inkerin kielen, että se on totta kai konservoitunut siellä omilla alueillaan se kieli ja siinä on siellä hauskoja ilmaisuja, mutta se on suomen kieltä, joka on saanut Karjalan murteesta ja Savon murteesta vaikutuksia ja sitten totta kai vaikutusta on tullut myöskin tästä vatjalaisuudesta ja Virosta. Kun hahmottaa vähän sitä aluetta, niin toki tietysti kun ajattelen tätä Suomea tämmöisenä suomineitona kartalla, niin vähän se on siellä eristettynä ollut. Onko sillä ollut yhteyksiä tähän muuhun Suomeen? No siis yhteydethän oli autonomian aikana hyvin vahvat. Et sehän oli... Jos lyhyesti sitä historiaa, niin se, siis 1600-luvulla, kun Ruotsi oli laajimmillaan, niin silloin sinne vakiinnutettiin luterilainen usko. Se oli Ruotsin valtion usko silloin ja se myöskin synnytti jonkin verran näissä isooreissa, eli inkerikoissa, niin kuin pakohaluja niiltä alueilta. Siellä osa tämmöistä vakaista ortodokseista muutti Tverin alueelle. Siitä syntyi tämä Tverin karjalainen kulttuuri. Koska vanhastaan nämä inkerikot, eli se kantaväki siellä, tämä Itämeren heimo oli siis ortodokseja. Ne oli ortodokseja lähetyksiä, niin kuin meillä Suomessakin tämä itärajan alue, se oli semmoinen seka-alue siellä. Ja vasta Ruotsin valloituksen myötä niin se omaksuu luterilaisen uskon ja saa siihen vahvistusta sitten Ruotsin tältä Itämeren tai itäisiltä maakunnilta eli Suomesta. Eli inkeriläiset ovat olleet semmoinen niin kuin viimeinen raja, luterilaisuuden viimeinen linnake siellä ennen idän ortodoksiaa. No joo, jos puhutaan siis tästä skandinaavisesta luterilaisuudesta, niin. että siis Saksan luterilaisuudellahan on hirmuisen pitkät perinteet Venäjällä. Nämä oli melkein kaikki tsaaripuoliset, oli saksalaisia luterilaisia prinsessoja. Ja siellä ne vaan sitten taas... Kääntyivät sitten. Niin, se johtui siitä, että tsaarin Venäjällä oli tämmöinen uskontolaki, jonka mukaan sekaavioliiton syntyessä, niin sen piti, jos toinen puoli oli ortodoksi, niin koko perhe tuli ortodoksi. Se oli semmoinen
muita kristillisiä tunnustuksia väheksyvä. Mutta se myös synnytti sen, että nämä luterilaiset ja inkeriläiset, ne yleensä meni vain keskenään naimisiin. Se teki siitä sellaisen puhtaan blokin siellä. No virolaiset tuli siihen luterilaisina. Että siitä syntyi tämmöinen luterilainen blokki, joka ei juurikaan sekoittunut silloin ortodoksi venäläisiin. Mm-hmm. Ja millä tavalla luterilaiset ja ortodoksit ylipäätänsä tulivat toimeen? No kyllä hyvin. Tosin aika tyypillistä Inkerinmaalla oli puhtaasti kielellinen kylä. Että siellä oli virolaisia kyliä, saksalaisia, jotka olivat luterilaisia, sitten oli suomalaisia ja sitten oli joskus tämmöisiä suomalais-venäläisiä kyliä, jolloin puhuttiin sitä Vennäin otsasta ja sitten Inkerin otsasta. Siis tämä otsa on niin kuin se kylän toinen pää, koska kylät oli tämmöisiä tien varteen rakennettuja nauhoja. Joo. Ne ei ollut tämmöisiä pyöreitä kasaksia. Välit oli ihan korrekti, ei siellä juurikaan siis mitään tämmöisiä etnisiä tai kielisiä ongelmia ollut näiden välillä. Että ne oli tottunut siihen, että siis kylä on liian pieni yksikkö ryhtyäkseen luomaan jotain tämmöistä kauhean voimakasta. Jos ne olivat luterilaisia ja puhuvat suomea, niin siis oliko niiden papit siis Suomessa koulunsa käyneitä sitten vai missä? No siis silloin 1600-luvulla hän tuli Ruotsista. Aivan. Kun se oli Ruotsin vallan alasta ja Ruotsihan perusti Narvaan hiippakunnan, josta käsin hoidettiin. Että papit oli hyvin paljon saksalaisia, ruotsalaisia, aika paljon Tallinnassa tai Tartossa opiskelleita ja Baltian maissa muuallakin. Mutta sitten autonomian aikana niin näähän oli hyvin kysyttyä nämä suomalaiset papit, ja suomalaiset papit mielellään tulikin sinne, koska inkeriläiset seurakunnat oli keskimäärin vauraampia kuin suomalaiset. Mistä syystä sitten? No se oli, maaorjuus oli lakkautettu 1861 Venäjällä ja nämä pientalonpojat vaurastui hyvin nopeasti, koska ne pääsivät, ne saivat sen muutaman hehtaarin maatansa ja heillä oli kasvava miljoonakaupunki sinne, jolle ne möivät tuore vihannekset, perunat, maidon. Ja puhutaan tämmöisen inkeriläisyyden kultakaudesta juuri tässä 1800-luvun puolenvälin jälkeen ja silloin nämä luterilaiset kirkot, jotka muuten oli monta kertaa juuri näiden tsaaripuolisoiden niin kuin rakennuttamia. Siis valtio oli tehnyt ne, tai siis tsaaripuolisot olivat lahjoittaneet näille luterilaisille seurakunnille. Ja ne oli kysyttyjä virkapaikkoja suomalaisille. Esimerkiksi tämä kuulun arkkitehti Eliel Saarisen isä oli siellä pappina, Suomen kansakoulun isä Syngneukset oli siellä ja hyvin paljon näitä. Ja siinä vaiheessa sitten tuli tätä autonomin aikana tätä pappisvaihtoa enemmän. No, miten sitten tämä, kun tultiin tähän Neuvostoliiton aikaan, miten tämä luterilainen usko tai inkeriläisyys, miten ne säilyivät tai kestivät nämä vainot? No se on, siis tämä luterilaisuus Venäjällähän oli sillä tavalla, että tsaarin määräykset, jälleen tsaarihan oli siis hyvin hallitseva ja tätä tsaarin suhtautumista luterilaisuuteen pehmensi useasti juuri nämä luterilaiset tsaaripuolisot. Niin sinne perustettiin tämmöinen superkonsistorio, joka yhdisti kaikki luterilaiset. Venäjällä, joo. Ja se käytti yleensä hallintokielenään saksaa. Esimerkiksi minun äidin syntymätodistus on kirjoitettu sekä saksalla, suomella että venäjällä. Siis siinä käytettiin niitä paikallisia kieliä. Ja sen sisällä oli tämmöisiä ikään kuin, jos ei hiippakuntia, niin rovastikuntia, jotka oli kielellisiä. Siis siellä oli saksalaiset seurakunnat, virolaiset, luterilaiset, suomalaiset seurakunnat. Niin ne kuului tähän superkonsistorion alaisuuteen. Ja sitten vasta tuossa vallankumouksen myötä niin tullaan tilanteeseen, jolloin siihen vaikutti tietysti ensimmäinen maailmansota ja sen viholliskuvat ja muut tällaiset, niin silloin 20-luvulla luterilainen Inkerin kirkko perustettiin täysin itsenäisenä esimerkiksi kerran. Ja sen piispaksi valittiin
Jalmari Laurikkala, jota ei kuitenkaan ehditty piispaksi vihkiä, koska se tilanne poliittisesti sitten meni, eteni niin nopeasti. Joo. Hyvin nopeasti. Ja sitten tämä inkeriläisyys kuin myös se luterilaisuus jollakin tavalla säilyi ja kesti niin kuin nyt kaikki muutkin siellä nämä Stalinin vainot. Ja sitten tultiin siihen tilanteeseen, jossa milloin tämä Inkerin kirkko uudelleen nousi sitten? Oliko se tämän glasnostin tulosta? No kyllä, siis sehän eli koko ajan perheissä, suvuissa. Ja uskovat luterilaiset kokoontuvat. Ja vaikka heiltä otettiin paljon ateistisen neuvostovallan aikana kirjallisuutta ja pois, ja kaikki kirkot suljettiin, papit telotettiin tai karkotettiin. Siellä ei ollut siis tämmöistä niin kuin hallinnollisesti kirkon rakennetta ollenkaan enää, ei ainuttakaan. Mm. Kunnes sitten 70-luvulla niin saatiin kansainvälisen painostuksen ja etenkin voidaan meidän muutama piispaa siitä kiittää, jotka siis tukivat tätä kansainvälisten kirkkoliittojen kautta, että näille pitäisi saada niin kuin sielunhuolto ja seurakuntaelämää järjestymään. Ja silloin perustettiin sitten Petroskoin ja Puskinin seurakunnat 70-luvulla. Mm-hmm. Mutta ne liitettiin Viron kirkkoon. Siis nythän meidän täytyy muistaa se historian kulku, että Viro liitettiin pysyvästi Neuvostoliittoon vasta toisen maailmansodan jälkeen. Aivan. Ja Stalin kuoli jo 1953, että hän ei niin kuin ehtinyt tätä instituutiota tuhoon. Että Viron kirkkoinstituuttia säilyi, vaikka se oli sitten tietysti hyvin valvottua. Ja oli siis tämmöinen hallinnollinen rakenne, johon nämä seurakunnat liitettiin. Ja sitten se... No näitähän nyt tuettiin sitten monella tapaa ja ne saivat siis apua. Ongelmahan oli se, että tämä tasainen inkeriläinen asutus oli hajotettu. Siis näissä, kun Stalin pyrki luomaan tämmöisen niin sanotun neuvostoihmisen, jolla ei olisi historiaa, niin se oli niin kuin tämmöinen kanssa, että pistettiin semmoiseen lihamyllyyn ja valettiin tämmöistä tahnaa. Sieltä tulee ulos sitten neuvostokansalainen. Niin, neuvostokansalainen ja se edellytti, ja se oli syy näihin kansallisiin sekoittamisiin ja siirtoihin. Että ne katkaistaan niiden etniset siteet ja niitä syntyikin se kaavojuttu hirveän paljon. Aivan. Ja kansaa hajotettiin pitkin Venäjää ja se oli siis tämmöinen, niin kuin mä sitä sanonut, tämmöisen suuren lähetysjohtaja Joosef Stalinin niin kuin kylvö. Niin, hän kylvä sen hyvän siemenlajin koko Venäjälle, joka tosiasiallisesti sitten, kun tulee tämä glasnosti, niin silloinhan ortodoksi kirkko pyrki tähän Kirillin uskontolakiesityksessä tämmöiseen kanonisiin alueihin, että ne uskonnot saisivat toimia niillä historiallisilla alueillaan. Mm-hmm. Ja muistan, kun me Moskovassa sitten tämmöisen uskontorauhaa käsittävässä keskustelussa viranomaisten kanssa, niin käytiin keskustelua, että ei me voida tyytyä tähän, inkeriläiset, koska valtiovallan toimesta meitä on nyt sijoitettu pitkin Venäjää. Mm-hmm. Että meidän pitää saada toimilupa tälle kirkolle Koko Venäjän alueella. Ja se myönnettiin. No, että siinä toteutui tämmöinen Jumalan missionaarinen tavoite, että me saimme siis toimivaltuudet kaikkialla Venäjällä. Inkeriläiset olivat vahvasti luterilaisia, sitten oli ortodokseja. Ja mitä muuta kristillisyyttä? Oliko tämmöistä niin sanottua vapaata kristillisyyttä? Inkeriläisten parissa. Niin. Kyllä, joo. Siellä on, siis ennen vallankumousta tunnetaan siis aika vahvasti vapaakirkollisuus. Mm-hmm. Ja sitten eräitä tämmöisiä, mä en tiedä sitten mitä se käytännössä on ollut, mutta tämmöinen hyppääjäliike on ollut siellä myöskin. Mm-hmm. Ja sitten se, että autonomian aikanahan sinne levisi meiltä Suomesta ja muualta sitten tämä meidän perinteinen herätysliike jakoutti. Siis lestadiolaisilla ja evankelisilla on niin kuin vaikutus sitten tämän kirkon sisällä. Just, mutta sitten tämmöisiä itsenäisiä hengellisiä liikkeitä on ollut vapaakirkollinen liike etenkin tuolla Hatsinan tienoilla vaikuttanut ja joitakin muitakin liikkeitä. Niistä löytyy vanhoista kirkonkirjoista juuri mainintoja näistä. Mutta se on se, että silloin Ruotsin vallan aikanahan valtio, valta, kun se oli valtiokirkosta kysymys, niin hyvin tarkkaan niin kuin
seurasi näitä liikkeitä ja siellä on kirkkoherrojen raportteja asiakirjoissa siitä, että missä mitäkin hallutusta esiintyy. Mutta sitten Pietarin kaupunkihan toi sinne monenlaisia herätysliikkeitä myöhemmin, esimerkiksi hän Gosnerilaisuuden, joka on merkittävä elementti. Sitten hän, Gosnerin taustahan oli roomalaiskatolisuus, aivan, aivan. Joka toi sitten Venäjän teollistumisen myötä. Eli siellä voi sanoa, että kaikki tämmöiset isot eurooppalaiset virtaukset kyllä, sitten kun mennään kaupunkiin. Mutta inkiläisyyden eli hyvin paljon maaseudulla, mutta sitten 1800-luvulla ne tulivat palveluammatteihin myöskin kaupunkiin ja kun väki lisääntyi. Se on tutustumisen arvoinen, ainutlaatuinen ja erikoinen niin kuin kansanhistoria siellä. Miten siis tämä Inkerin kirkko, joka nyt on, jota piispa Kuukauppi johtaa, milloin tämmöinen kirkko on syntynyt? Rekisteröitiin ensimmäisen kerran Moskovassa syyskuun 14. päivänä 1992. No mistä sä sen niin hyvin tiedät? No oli silloin astuin kirkon palvelukseen. Eli sä olit sen kirkon pääsihteerinä useita vuosia? Siis ensimmäinen kirkon pääsihteeri, siis sen itsenäisen Inkerin kirkon. Joo. Mikä tämmöisen inkeriläisyyden tulevaisuus Venäjällä on? Jaa, siis tätä kysytään monta kertaa ja sitten siinä on taustalla siis se, että kysytään ikään kuin samalla, että mikä on luterilaisuuden tulevaisuus. Niin, aivan oikein, joo, kyllä. Nyt tässä historiallisessa tilanteessa on kaksi eri asiaa. Mm-hmm. Eli Inkerin kirkko on omaksunut sen kristillisen periaatteen ja näkökulman aivan ohjelmallisesti, että se ei ole kielelliskulttuurisesti etnisesti suljettu kirkko, vaan se kirkko on uskon yhteisö, joka on avoin kaikille, jotka tunnustaa sitä uskoa. Aivan. Ja se on johtanut siihen, että Inkerin kirkossa on tällä hetkellä ainakin noin 40 eri Venäjän kansallisuutta edustettuna. Vai niin? Ja sen seurakunnissa puhutaan monia kieliä ja Jumalan palveluksiakin laajemmassa tai suppeammassa merkityksessä vietetään noin 10 eri kielellä. Eli se on paikallisseurakunta tietenkin tämmöisen luterilaisen äidinkieliperiaatteen mukaan on siis kielellinen. Joo. Että siis meidän pitää saada kuulla äidinkielellä evankeliumia. Juuri näin. Mutta kirkko on siis yleisvenäläinen. Mutta onko siis tämmöistä inkeriläisyyttä, jossa kun puhut tästä kielellisestä yhteydestä suomen kieleen, niin onko se katoavaa kansanperinnettä? No mä luulen, että tämä ratkaisu, mikä Inkerin kirkko näin teki, niin se tulee sitä säilyttämään. Koska siis Inkerin alueella on nyt mahdollisuus myöskin ihan puhtaasti suomenkielisiin seurakuntiin ja jumalanpalveluselämään. Ja tämmöinen laajempi, vahvistuva kirkko tukee sitä. Jos me oltaisiin jääty siellä vain suomen kielen varaan, niin se olisi jäänyt todella pieneksi se kirkko. Ja todennäköisesti menettänyt elinvoimansa. Jaa. Nyt siinä on se mahdollisuus, että tällä tavalla tämmöisen kirkon kulttuurisen ja uskonnollisen niin kuin yhtenäisyyden, siis tämän kirkon perusolemuksen äärellä, sieltä käsin se vahvistaa myöskin tätä kielellistä paikallista seurakuntaa. Tämä on niin kuin minun näkemykseni siitä, että se tulee vahvistamaan inkeriläisyyden säilymistä. En ole ollenkaan niin kuin enää pessimistinen, etteikö inkeriläisyys säilyisi. Toisaalta sitä vahvistaa myöskin nyt avautuneet ja avautumassa olevat rajat, jolloin suhde Suomeen ja suomen kieleen, niin vahvistaa niitä, joiden tämä kielellinen identiteetti on vielä hakusessaan tai heikko. Siellä opiskellaan esimerkiksi paljon suomen kieltä. Oliko tämä presidentti Mauno Koiviston aikanaansa vahvasti lanseeraama ja ilmoittama viesti siitä, että inkeriläiset ovat paluumuuttajia, jos he tulevat Suomeen. Oliko se inkeriläisyydelle hyväksi vai pahaksi? No siis periaatteessa ihmisten niin kuin vapaus valita asuinpaikkansa on aina hyvä. Joo. Mutta totta kai siis, jos me ajatellaan sitä
tämmöistä niin kuin etniskielisestä kulttuurista yhteisöä, niin kyllä me tietenkin oltaisiin toivottu, että se ei olisi ollut näin rajua, etenkin nuorten koulutettujen kohdalla. Eli sieltä lähti meitä, siis mä muistan 90-luvun, kun me koulutettiin seurakuntiin vastuunkantajia, niin seuraavana päivänä kuultiin, että ne oli muuttanut Suomeen. Eli, ja sitten täällä Suomessa ne ei kotiudu. Se mielikuva Suomesta oli sellainen, se ei ollut realistinen monella inkeriläisillä. Mm. Siis todellisuudessa inkeriläinen kulttuuri, siis suomalainen inkeriläinen kulttuuri ja Suomen, kantasuomen kulttuuri elää ihan kahta erilaista elämää. Onko täältä muuttanut takaisin inkeriläinen? On nyt paluu muuttajia Inkerinmaalle on taas ilmentynyt. Onko näin? On joo. Eli kyllä se, on tietysti vähän sellainen, minäkin voisin hyvin miettiä sitä ajatusta, että minä muuntaisin takaisin sinne ja kun tässä eläkkeellä on, niin hankkisin sieltä jonkun omakotitalon. Että ei se ole enää niin vaikea asia, mutta että kyllähän se tällä hetkellä tietenkin, kun inkeriläiset oli kakkosluokan kansalaisia, eli siis kansanvihollisia vuoteen 1993 saakka, jolloin he eivät saaneet siinä määrin korkeakoulusivistystä, eli siis täysin syrjitty kansanosa, niin kyllähän ne, totta kai siis nämä traumat niin kuin vaatii sitä sulattelua, ja me ymmärrämme oikein hyvin, että ihmiset hakee tulevaisuutta Suomesta. Mutta Jumala suokoon semmoisen kehityksen, että voitaisiin niin kuin palata joissakin asioissa vähän toisenlaiseen. Ja täällä inkeriläiset totta kai sulautuvat sitten suomalaiseksi, että täälläkään se inkeriläisyys ei inkeriläisyytenä oikein säily. Ei, kyllä heillä on paluumuuttajan ongelmat niin kuin kaikilla. Siis, niin. Siis ei se ole, ja tämä on juuri se syy, että ei se ole niin yksittäin selvää, että siis inkeriläinen sopeutuu tähän maahan. Meillähän oli 90-luvulla hyvinkin paljon ongelmia sen nuorison kanssa. Aivan. Että kyllä tämmöinen maasta toiseen muuttaminen, niin kyllä siinä on samat ongelmat kuin meillä silloin 60-luvun muuttoaalto Ruotsiin, että se kestää kauan ennen kuin siihen niin kuin asetutaan. Aivan. Ja toistan sen, että siis on oikein, että ihmisillä on vapaus valita asuinpaikkansa, mutta sinisilmäinen ei kannata olla. Hyvät katsojat, me olemme käyneet tässä noin puolessa tunnissa läpi yhden suomalaisen heimon vaiheita, jossain vaiheessa hyvin vauhdikkaastikin, mutta toivon, että teillä olisi jäänyt myöskin jotakin mieleen siitä, kuinka upeasta ja hienosta heimosta ja osasta suomalaisuutta inkeriläisyys on. Ja Isto Pihkala, joka kävi ilmi, että hän on itse inkeriläinen juuriltansa, niin avasi meille tämän kansanosan elämää ja vaiheita, kuin myöskin sitten tämän kansan hengellisiä ja kristillisiä ulottuvuuksia. Pulssi palaa taas uusin aiheen.